Jumalaita tähän. Aloita tre. Oi, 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 kattokaa. Tästä minä otan valokuvan. Onko kalaa mukana? Tästä tämä valo. Onko tuo kala mukana? Joo, mä otin kalan mukana. Mikäs kala siellä on? Tässä. Mikäs kala siellä on? Lahna. Lahna. Täällä on juomat, kun täällä on yksi kylmä kallo. Niin, siellä on se mun joku kallo. Mistä? Missä? Olla siellä on tosi upparit. Olikohan mulla kiikaritkin mukana? Jigarit. Tästä olisi hyvä kiikari. Olisi, mutta tässä on nuo puut eessä, niin ei nähä kiikare. Se pitäisi olla aukeeta, niin sit näkisi. Niin. Oi, oi, nyt tuli hyvä spotti. Tästä välistä. Noin.
Ai niin äiti. Keskitupakin tykkäis tällasista. Niin, silloin vaan. Äiti. Niin. Keskitupakin tykkäis tällasista. Voi, ei Joensuun. Lapsenakin oli tullut kesäkin. Oi, tosta
Ei ihan. Ei ainakaan näy. Ihan perinteisellä kameralla ei tätä pystyisi toteuttaa. Koska A se olisi niin painava ja B. B. Siinä saat kyllä kaikkia näin, kaikkia näin erikoisia kiinnityksiä. Niin. Äiti. Ei niin. Siksi näitten tällaisten kameroiden äiti kategoria onkin action kamera. Mm-hmm. Eli toimintakamera. Action kamera ja toimintakamera. Ja tää on Denmerin 520 malli. Kohta pitää vielä. Eikö pitääpä nyt vähän tsiikailla tätä. Tässä on paljon jäljellä vielä. Kyllä se vielä kuvaa. Vielä se kuvaa. Vielä se kuvaa. Tämä.
se on. Tuntuu se, että... Ei, mitä vielä pysyn ottamaan makkuvia. Pysyykö se hyvin? Makrokuviakin vielä otin, niin siksi mennään vaan. Saa eri kuva kuin... Silloin toi kamera tuossa lipassa, niin se vähän vaan... Erä myös kuva, ei. Ja kannattaa myös ottaa yleensä se. Yleensä tuo hieno kuva, kun ottaa siitä kuvakulmasta, mistä ihminen yleensä katsoo. Niin. Ei kun kyllä oikeesti. Se oli siinä hyvien kuvan oppaassa. Että kun ottaa siitä kuvakulmasta, mistä ihminen yleensä katsoo, niin tulee hyvä kuvakulma. Tai niinku semmonen, mihin ihmis kiinnostuu. Niin, joo, kyllä mä ymmärrän jo siis, koska ei tuu niin katot. No. Sitten mä otin. Just joku, joku yksinäinen kivipalkki, jossa on vaikka joku semmonen hieno tommonen edessä, niin sit ottaa siitä kuvan sillä lailla, että ne jäät. Sitten on myös hieno ja myös hienoja valokuvia tulee muutenkin, niin tulee myös kalenterikin. Niin. Ja kaikkea ei muuhunkin, mun valokuvablogiin. Se menee väliin. Ja tää video vasta kun on eri näkökulmasta kuin meni. Se on aika hauska. Silleen, tossa äskenkin oli. Joo, tossa. Se saattaa kaatua jossain vaiheessa tuolla puolella se yksi. Siellä oli se myrsky. Tuuli tulee. Kuulikkohan siellä Oulussa ja siellä Oulussa ja tota noin niin. On lahes Turussa oli ollut ihan niinku jopa 31 kilometriä tunnissa. Ai joo. Eikö se muista, että me katsottiin? Joo, Oulussa oli aika. Niin Oulussa ja Turussa, niin Turussakin oli. Yli 31 metriä sekunnissa, niin kunnon niinku, sitä voi mitään, että se oli melkein Amerikan malli hurrikaani, mutta se oli joku sato rankasti koko sen myrskyn ajan. Sitten siellä tuuli noin 31 kilometriä missä koko ajan. Sitten siellä oli noita salamoita iski tommonen 5-10 rajuja salamoita iski myös. Rajuja salamoita iski noin 5-10 sekunnin välein. Sitten koko aika se myrskyn aikana sato todella rankasti. Sitten tuuli 31 kilometriä sekunnissa. Metriä sekunnissa. 31 metriä sekunnissa. Niin. Vaikka se nyt täällä onkin, että on yksi tämmöinen, mutta sanotaan, että ei se paljolti siitä kyllä eronnut sitä Amerikan meiningistä. Tänne sitten katsoa videoa katsoa tästä kuvakulmasta kehittämään. Se on aika ennen. Hauska. Hyvin näkyy missä on mitkäkin toput näytää myös. Näkyy tähän reittiin. Sitten näkyy myös semmoista laajasta kuvakulmasta oikein. Äiti. Niin. No missä vaan ennen mua niin sanoo. Sit se ihan kun meni kuvaa tästä niin ikään kuin kävelen siellä. Tiedäkään. Vähän niinku näin. Ajattis vielä kattoo VR-lasit päällä sit. Hihihi. Se on vaihtoehto mennä tosta ja tosta näin vapaa. No varmaan. Hyvä, kun ostin sen uuden kännykkätelinen pyörän. Nyt se paitsi puhelin pysyy, niin myös telinekin pysyy. Puhelinkin pysyy vielä paremmin, se pysyy sen aikana, mutta nyt pysyy vielä paremmin. Ja nyt ennen kaikkea se telinekin pysyy pohjillaan. Tarvitsee kääntää koko ajan uudestaan sillä lailla, että se näkee oikeaan kohtaan. Siinä on siinä niin olvattu tiukalla ja sitten myös tässä liittyy kääntää näin. Sitten sinne väliin mä laitoin myös kaksi sellaista kumi. Liuskaa, jotka tuli siinä mukana. Ja sitten mä laitan sen vähän paksumpaa kohtaa. Sitten laitan siihen, missä on kaksi kumiliuskaa, mikä tuli mukana, siinä paketin mukana. Ja sitten mä laitoin sen löysikkoa kirjaan. Sitten se klipsi tänne. Sen jälkeen, kun laitat kirjalle, niin sitten vielä varmistetaan. Ensin ruuvaus kirjaimellä ja sitten vielä sen jälkeen tällä ehkä käännetään, että se varmistetaan.
Sitten siellä on ne mukana tulleet kaksi kumiliuskaa sinne välissä. Kohta tulee nälkä. Häh? Kohta tulee nälkä. Joo, voisi mennä paviljongille. Vetä sen pitkästä aikaa. Mä oon suosikin lohisala. Ai. Niin, no se on ainakin auki. On se, on se. En tiedä, ne, kun minä olin katsonut, että olisiko Reimari saanut korjattuja sen. Sehän se murto se vähän pari viime kesänä. Niin oli vissiin, joo. Mutta hän taisi saada se korva saikana korttu. Mitä oli kattavin äsken, niin näytti siltä, että olisi ollut korjattu. Että siellä suuresti on mennytkin. Mutta sehän tuossa ei ole kaukana. Siinä tulee ensin Reimari ja sen jälkeen tulee se paviljonki. Niin voidaan pysähtyä ja katsoa siinä, jos äiti. Jos on, niin voisi käydä kokeilemaan siellä uuden menun. Äiti. No pitää ehkä... Jos on, niin sit voisi käydä kokeilemaan uuden menun jotain uutta. Äiti. No mitä siellä paviljongilla on? Häh? Siellä on ainakin tilaa siellä paviljongilla. No on paviljongilla tilaa, mutta Reimarilla voi siellä ulkona. Niin. Katos näin. Mä koitan tällaisia polkuja mettästää ahtiollakin. Äiti. Aha. Mä oon koitanut tällaisia polkuja mettästää ahtiollakin. On siellä pari sellaista, mutta... Sitten on niinku... Mutta sitten niinku... Ahtiolla, aha, jos me äiti kuuntelee. Jos me Ahtiolasta päin sinne niinku ripistö ja muuhun suuntaan, sinne suuntaan, äiti. Niin siellä on todella hyvät pyöräilyreitit. Niin. Äiti. Oh. Häh? On oikeesti. Ai jaa, mä luulen, että se... Häh? Niin. Tää ei oo mitään ihan... Mä luulen, että täällä on vähän niinku... Häh? Niin, leventää. Niin joo, joo. Tai... Ja sit noi oli tos rannasta. Lähestyttiin. Joo, mä juttelin vähän. No. Tuossa vähän matkan päästä, no, huomaat, kun tuossa on semmoinen kohta, mistä päässyt näki just suoraan järvelle. Niin mä kävin kokeilemaan vettä täällä. Vai meri? Kävitkö? Joo. Eikö toi järvi, äiti? Yhdessä toksasta kiinni, että mä... Äiti, eikö toi järvi? Piti mennä niin reuna. Tää vesijärvi. Niin, niin. Eikö se, no, mikä? Vuokrakanootteja. Niin... Päijänteen järvi vai mikä? Niin, Päijänen. Onko se järvi vai meri? Järvi. Häh? Järvi. Eli Päijänteen järvi. Kolme vuorokautta. Päijänteen järvi. Ai. Okei. Mitä tuolla joku? Tähän täällä vapaa. Vilkkuu vielä, kyllä se kuva. Hyvä. Kuva on idea. Tuolla on vielä kymppiä rannassa ja sitten mennä katsoa tuolla aikaisemmin joku pyörä. Eli pystyy näitä kantoja ja muita käyttämään hyödyksi. Hänne portaikkoa. Niin on ollut. Mäkin katselin tuolla aikaisemmin ja siellä on noita kiviä rannassa. Pyöreitä, pienempiä ja isompia. Onkohan ne jääkaalti vai mikä noit on sitten tuonut, että ne olis muovannut ja jättänyt tuohon rantaan. Ei nää ihmisen tuomia varmaan ole, kun tuolla on pitkin, niin, pitkän matkaa jo. Kuka näitä olisi jaksanut tuua ja tuolla on vedessä. Kun ne on pyöreiksi hioutunut, ne on tuolla pyörinyt jääkaaleissa ja se jotkut 10 000 yli vuotta sitten. Tässä on kanssa, niin nämä on aika pyöreitä melkein kaikki. Mm. On siellä hioutunut toistensa kesken ja jääkaudessa. Jääkausi. Nyt voit mennä. Oliko vesi lämmintä vai kylmää? Aika lämmintä. Ai annapas mulle, ota tästä huikkaa. Ota huikkaa. Ota huikkaa. Kumpi? Päärynä, villimehu vai ananasmehu? Vai appelsi, kumpi se on? Tässä on ananasta ja vissyvettä. Ai että kotitekosta jaffa. Se on mun suosittu. Kotitekonen jaffa. Vissyvettä sekoittaa. Mikä, onko se, mikä ananas? Onko se paljon ananasmehu? On sitä ponnen ananasmehu. Ponne ananasmehua, kun sekoittaa tämän
pissiveteen sopivan määrän ja pikkasen enemmän pissivettä, niin, mutta ponnella, niin se rupee maistuu vähän niin kuin olisi tehnyt kotona jaffaa. Eli nyt saa napsattua ilmaa. Mm. Mitä se on? Ainihan narvita. Mitä? Ei se ollut mikään oks. Joku siinä että, oli. Tuohon on yksi ratkaisu olemassa. Ostaa kaupasta sellaisen niin kuin off, sitä vihreitä offisuihketta. Ne laittaa sitä. Joo. Se rupeaa vähän offisuihketta. Niihin paljaisiin paikkoihin. Ottakaa käyttäjä sellainen, mikä on tarkoitettu ihmisen retkeilyyn. Ihmisen kun retkeilee, niin sitä kun laittaa. Sitä kun laittaa. Ennen edes uskalla tulla lähelle. Mä hyttyt tuolta. Eikä ne edes tota noin pystyis lähellä, mutta aika helposti lähellä ne hyttyset sen. Äiti! Haloo! Äiti! Missä se kahvila oliko? Se niinku ennen vai jälkeen sitä poviolinkia? Ai mikä kahvila? Häh? Ai se viipurilainen. Sä näit? Ai se viipurilainen? Niin. Se on siinä ihan Vääksyn siinä nelostien varassa. Häh? Se on Vääksyssä ennen Vääksyä siinä nelostien varassa. Ai ennen poviolinkia? Niin. Eikö sen jälkeen? No nyt jos täältä mennään, niin sen jälkeen. Eli ensin kannattaa käydä paviljongilla ja sitten siinä kahvilassa sen jälkeen. Niin jos paviljongissa kävis. Se kahvila vissiin vaan... Sieltä saa niin, että se kahvila auki. Tämä tai 18. Okei. Okay. Joo. Että varmaan no. Tää paviljonkin mennä. Mietin näitä. Niin jos se menee 17, sehän menee 20 minuutin päästä. No mietin vähän, että kumpi. Ja 18 mennään, joo, se on varmaan kantsiin mennä sinne. Mietin, että kumpi. Ai niin, se mitähän se poika kysyy, sehän kysyy se. Se on töissä siinä paviljongissa. Ai niin, onko siellä työvuorotena? Saisikohan siitä alennut, sanois, mainittisit. Olis kiva sattua joskus yhteen se jo sama aika. Ai siinä paviljongissa? Täytyy sanoa sinne, että se niiden lohisalaatti on niin hyvä, että se suusta sulaa. Sitten mähän voisin, jos joskus mulla on kun häättää, mä kyllä tilaan sieltä pitopalvelu. Se lohisalaatti on niin taivaallista. Se on kokkina siinä. Tai herkullista. Joo, siinä mikä on, missä me ollaan käyty. Joo, siinä paljon on. Se on se, niin, missä kävin nyt, niin se on kokkina siellä. Aa. Joo, joo. Ja etenkin siinä lohisalaatin päällä se kastike, minne laittaa sitä balsamikokastiketta. Pikkasen oli se 3 ruokalusikkaa ja sitten siihen tulee vielä semmoinen sitruuna. Sitruunasta mehua vähän sinne mukaan. Sen kun se katsoi keskenään. Ai ai ai, se on niin taivallista. Vie kielen mennessä. Sitä kun ihan kattoo ja haistaa, tulee vesikielellä. Niin, meidän pitäisi päästä pois. Mitä? Et meidän pitää jo vähän joutua menee takaisin samaan. Niin, joo, siinä se on matkapuolella. Niin. Mika näytti jotain, että toinen on lyhyempi pari vai kuka sitten sanoi pari kilsaa, niin tästä tulee varmaan nyt se 4 ainakin. Jos joo. Se, siinä lukee, että eikö sä itse lukee, että se on 4, mitä? 4,4? Kai tää nyt 4,1. Takaisin, ettei meidän vielä mitä 4 kilsaa tonne ja 4 takaisin, niinhän me ollaan... Niin, mutta tuot pääsee kans menee toiset, tuot kiertää. Sä kiertäät noin. Eiks kiertä? Ai jaa, mutta oh, no tohan se nyt silti se parkkipaikka. Niin, mutta se päästää tuolta kiertää. Äiti. Tää, että kun tää kiertää tän pulkkerutalla, niin kun menee tuonne. Sit tuolta pääsee, sit niinku se kiertää. Painele. Se kiertää äiti. Ei vähän. Äiti kun tää kiertää tän jollain kuulitsee. Yleensä ei painele. Ei, ja tällaiset maat. Se laitaa viihtyttä. Niin. Hei Hannu! Hannu tuoda se aina tänne, niin siltä lähtee vatsa aika nopeasti. Niin, varmaan lähtee. Täällähän se kuule, ei kuntoa ole silleen hetkellisesti, vaan se menee. Se taitaa mennä niinku aina kun se vaan pääsee tänne, se menee täällä niinku. Joka päivä menee siellä. Täällähän se pysyy niinku puoli vuotta sillai niinku, että sit se on puoli vuotta vetänyt niinku, ei niinku, totta kai nukkuu välissä ja kotona käy, mutta niinku sillai päivisin puoli vuotta kun vetää, niin sit sillä on niinku
ja suurikin havaittava paino. Se on se, se lyhin aika, missä niinku lyhin aika, missä se niinku lähtee suuri. Tää on kyllä, kun täällä mettäs menee tällainen. Jotenkin tää puiden tuoksu näin jotenkin virkistää ja rauhoittaa. Sitten pieni tämmönen tuulen vire tähän, niin tekee kyllä. Ai että tekee Edvardia. Mikä merkki? Ja sitten kuusi vielä tuoksuu, niin oi oi. Semmosen kun menee kuin puutalo, niin se on puutalo hyvin hengittävä. Hengittää hyvin puutalo. Samanlainen kuin tuolla. Sama se on, kun menee puutaloon sisälle, niin puutalossa hengittää hyvin ilma. Niin no. Mä oon asunut. Tuo on just kansallispuutto, tuo merkki. Se on myös Mikalle hyvä, kun se on verenpainetaito. Se tai se juttu, niin kun se käytetään niin mettässä, niin sykä laskee. Niin no, yleensäkin suomalainen. Ei osaa selittää, missä se on, jos mä sille soitan. Että... Soita. Kysy kuinka pitkällä se on, että jatkuuko tää hamaa tulevaisuuteen vai? Kato Hannu! Jos tästä katsot tosta näet, niin toinen se kanootti, joka lähti tähän matkan päästä, me pysäyttiin siinä. Oliko noin niitä? Menee sinne tuolla. Tossa se kanootti. Joo, siellä menee ainakin kaksi, mutta noin on niinku samat kanootti. Mm. Ne on ollut kaksi kanootti. Se lähti sieltä. Eri porukka. Tähän. Tuossa on niinku kaksi samat. Soitapas joo, kysyä, missä se on. Tämähän voi jatkuu vaikka kuin pitkään, jos tää menee tässä koko katon rantaa, niin tiiä vaikka no, menee 10 kiloa. Mä katon, ottakaa hetki, mä katon mapsista muuten, että miten tää menee. Että pääseekö tässä kiertämällä tonne vai pitäisikö ottaa, mä katon kummin tää menee. Jos täällä pääsee kiertämällä eikä mulla kaukana se toista sitten voisi mennä. Katotaan, mä katon tästä. Siitähän tulisi nyt koko ajan. Silloin epätoivoa. Eli... Niitä et pysähdy. Litsi korta. Tuossa. No. Hei, ku mä katoin tota noin, niin katoin tästä kartasta. Mennäänkö me tästä ylös? Mennään varmaan tästä kartasta katoin, niin... Joo, morjes. Minä täällä Hannu. Tässä on nyt tällään risteet. Katoin tästä kartasta, Hannu, tässä. No, tässä menee kartoin, kartasta, niin... ja toinen rupeaa nousemaan. Meillä ei ole pitkä matka enää tuonne. Joo, me mennään enää varautus vaan... ylös. Joo, niin mäkin vähän arvelin. Joo, eli me tullaan ylös, ei mennä enää pitemmäs tuonne. Mehän tossahan on toi, missä me nyt ollaan tuossa toi polku, Hannu. Joo. Niin tosta kun menee, niin se päättyy, tulee just tähän.
tulee niin, just kato, niin, tästä eli tosta, polku, tosta ylöspäin, niin kartta, niin se tulee suoraan tähän, tohon. Joo, selvä. No niin. Mistä pääsee sitten tuota jälkeen, että on pitkin menevää tänne, eikö se olisi pitkällä? Joo, mä soitin jo ja kysyin, ei tarvii enää. Tosta pääsee. Mitä? Tosta noin. Eikö oo käelle kylmä? Kato. Se on alainen ainakin varmaan 2-3-2-4, kun se on niin matala. Mut siitä ei oo pitkä. Äiti, kato! Mä kävin tästä kartasta. Helteitä on ollut pitkään. Niin toi polku, äiti. Tästä varmaan enää kohta tarvii navigaa enää. Navigaa tarvii. Tästä navigaa enää tarvii. Kävelee vaan. Mene. Kuten se rasvitsi? Joo, se voi laittaa vähän tyttöisesti liikkeelle. Saat kuunnella musiikki, kun meidän ei tarvitse kuunnella. Kävelee nopeasti. Niin, sen takia se kato tuo rytmi, niin se pisti sisälti vähän liikkeelle. Tarvii vähän rytmitystä. Kyllä mäkin tykkään tuossa musiikin kotona kuunnella ja välillä jossain autossa, mutta niin kun luonnossa mä tykkään kuunnella kaikkia linnun ääniä ja kaikkia tällaisia. Niin on luonnon, niin minä tykkään luonnossa linnun ääniä. Kättäpäks tätä? Häh? Ja lintujen ääniä. No rupeeks se nyt lossaamaan? Joo. Et mene tohon suohon sentään lossaan. Meni suohon lossaamaan sitten sellainen. Harrastako sitten, jos masu lähtee? Niin. Sitten kuvaat sen, niin se kertaa uppoava lossa. Se kerran saunassa kuoltiin, se rupesi mulle esittää. Se teki aika pitkään. Uppoava lossaa ja. Lossaa, joo. Lossa. Ei kun hei, hei. Lossaa, niin menee lossille. Lossilla. Lossi flossaa ja. Onko me käyty Suomen linnassa? Häh? Täh? Ollaanko me yhdessä käyty Suomen linnassa? Ei vissi. Ollaanko? Mä muistan, mutta ainakin. Me ollaan käyty silloin, kun pojat olivat pienempiä. Pieniä, mutta me ollaan käyty minä, iske ja Hannu ollaan käyty kolmestaan. Äiti, mutta minä, iske ja Hannu ollaan käyty kolmestaan. Ah niin, te olette varmaan kolmestaan käynyt. Se on kerran, kun Makikin oli sattumaisin mukana. Markuskin sattumaisin oli mukana. Mä muistan, ettei me Suomen linnat ole tässä. Mä olisin ollut. Se on varmaan ollut. Niin, te olette käynyt varmaan Hämeenlinnassa aina. Ollaan Hämeenlinnassa, joo. Siellä on ollut. Muistan kyllä sen ääni. Kateen näkyykö metsämarjoja? Metsämarjoja. Ei ole oikein vielä marjoja. En mä tiedä, siis raakileitakaan. Mä en oikein ole. Ja tästä kyllä ei navia enää tarvitse. Poistu. Poistu. Niin. Lopettanut. Eikä niitä joka paikkaa tuu vaikka varsin. Ei tarvi enää navia tässä. Niin ei. Mistä on tarvinnut? Ihana toi linnun ääni. Niin on. Ihana linnu.
kun ei kuulu mitään, mutta kun linnun näin, niin se on ihanaa. Aamulla mä oon joskus kävellyt aikaisen aamuyöllä, niin silloin varsinkin tuossa alkukesästä ja kevästä oli kova konsertti. Mm. Joo, niin on. Täällä on 4G netti täälläkin, keskellä metsää. Niin. Ettekö sitä? Mikä 4G? Aika hyvä verkko siis teistä täällä. Keskellä metsää 4G. Ai niin, mitä arannu. Myös sit jos joskus menee jonnekin ohi, jos ohi menee joutsen parvi, niin se on kans kivan kuulla. Se kuulostaa meillä joku torri äänä. Joo, siitä näkyy. Aika harvoin on sattunut kohdalle, että niitä menee, mutta ne on hienoa, kun ne menee. Ai niin, mä näin muuten viime viikolla, niin joskus. Vai oliko se just juhannuspäivän, taisi olla juhannuspäivän iltana, kun mä olin takapihalla, niin meni just rusakko meni siitä. Joo, meillä näkyy usein siellä. Sitten kun me tultiin tuonne Iskekkaan liikenteestä sitä edellisenä päivänä, niin sitten siinä meidän vähän ennen sitä ylämäkeä niin näkyy kettu. Joo, on. Ja meillä käy naapurissa, siellä käy supikoira naapurissa syömässä, kun se syöttää siiliä ja kaikkia lintuja. Siellä on peurakin käynyt. Peurakin siinä. Oliko satamia ja retkipaikkaa ja... No paikkanikin taitaa olla siellä varmaan. Portrackeri pyörii. Mulla on tässä tää Polari, joka hoitaa tänne. Digitaalinen Polari. Portrackeri. Portrackeri on päällä. Se piirtää GPS näkymään meidän reidistä. Se piirtää matkat ja nopeudet ja keskinopeudet. Ja mulla hoitaa sitä Polarin urheilukeulua. Voidaan katsoa sitten, miten meillä meni. Mulla on Polari urheilukeulua, joka on erittäin tarkka. Alkaa tie lähestyä. Ei se huono ole, mutta se on enemmän kuin tie vielä. Siis tää jopa mitään kaikenlaisia. Uutelee minuutin vaille. Kilvaksi vaille se uutelain tuloksia, että miten on mennyt. Mä etsin ympärämpöä. Ja tähän alkaa katselijat sitten, jos kuulette mun, että oppakotolla, niin se varmaan kuulette aika hyvin. Tää alkaa päättymään tämä luontopolku ja olette itsekin tuolla käymään, mikä tää on, niin tää on tää. Tämä on tää, sanokaa nyt, tää on tämä. No tosta sit sillan yli vaan menee kävelytietä ja sit se on siinä heti vasemmalla. Sillan yli menee ja se on heti vasemmalla. Ei se oo, siitä vaan. Niin mistä me ollaan kerran kuvattu. Siit muuten hyvä, että ei oo mikään yhden kadun käännös, kun muuten... Tää ehtii vähän niinku asettaa tänne. Tää hetki kuuluu. Tässä. Että jos haluatte tulla, niin tää on tää luontopolku, tää Pulkkilaharjon luontopolku. Sinne vaan. Päästä päähän pääsee ihan kokonaan pulla. Ja se kiertää takaisin päinkin vielä. Niin sieltä lähtee se vielä kiertää vielä takaisin päin. Että voi tulla jo sit suoraan itse. Pääsee kiertämällä tulla. Mut kiitän teitä. Ehkä katsotaan ihan jostain tässä. Ei vielä, mutta kohta pysäytän video. Ja huomioikaa myös semmonen, että jos haluatte vieläkin oikeesti hienomman tunnin, niin pistäkäs muuten VR-lasit päähän. Ja ikään kuin olette kävelemässä meikäläisen kanssa tai meidän. Ja se on, jos teitä löytyy. Ja on se ihan mahtavaa katsottavaa ilman VR-lasiakin. Eri näkökulmasta kuulen se ihminen. Se on laajempi kuva, kun mä ikään kuin kävelisin. Ei se mikä pitkälti enää pitäisi olla. Ei oo. Pitäisi olla ihan Honningolle. Me olemme 10 kilometriä väärässä suunnassa. Sitähän me oltaisikin. Tiedättekö sitä? Ei, kun me ollaan parkan opumassa kävelty. Tää ei parkanakaan. Kyllä. Meillä on, kun me liikutamme, meillä on pyörä-navigaatio, meillä on jalkeet-navigaatio, auto-navigaatio. Niin meillä on myös näin retkinavigaatio se jollista. Kertoo meille, missä on parhaimmat reitit ja semmoset, millä sitten voi valittaa miten. Se on. Niin kyllä mä ja muuten, se on niinku... Tässä se on. Mika, eihän siinä mitään kaiteita ollut, kun me tultiin tänne puolelle. Katsos noita kaiteita.
Eihän siellä mitään kaiteita ollut, kun me tultiin. Ei ollakaan, koska meillä on vielä perillä. Nyt täytyy vielä kävellä lisää. No, se ei vaan näy, kun tässä on näitä puita edessä. Puita on edessä, niin ei näy tosta. Puiden läpi, kun ei ihmisellä ole rempion katse. Ei vaan näy tästä, kun tuossa on just puut edessä. Puut edessä. Ihmisellä ei vaan rempion katse. Vaan näy, kun se just näyttää puiden takaa. Mutta eiköhän tää ollut tässäkin. Kiitän teitä nyt, me mennään tästä kohta ulos. Eikö? Ensi kerralla taas mukavia reittiä.